Hyvää päivää kaikki katsojat. Me olemme Horizon Ignite. Sinä katsot vanha heviää ja turinoi. Ensimmäisenä tälle päivää esiintyy suoraan Kouvostoliitosta Horizon Ignited! Okei, meillä on nyt kanavalle haastattelussa Horizon Ignited. Niin, esittelettekö vaikka ittenne tässä näin? Niin... Yes, eli Solanperän Okko, laulut. Johannes Mäkinen kitarat. Pottonen Vili, toinen kitara. Just. Ja teillä on nyt äsken keikka Dark Riverillä. Mikä on nyt keikan jälkeiset fiilikset? No ihan helvetin hienoahan se oli päästä soittamaan ensimmäistä kertaa yli vuoteen. Me ollaan viimeksi soitettu Tampereella Saarihelvetissä 2020 ja siitä on yli vuosi nyt aikaa, niin kyllä se niin kuin vähän jännitti, että miten toi yli vuoden keikkatauko, niin kuin, miten se näkyy tuolla lavalla, mutta ainakin mitä nyt joku pari palautetta sai tosta noin, niin ainakin heidän mielestä ilmeisesti ihan hyvin meni. Ei kyllä ainakaan huomannut omasta mielestään. Mutta siis lyhkäisyydessä niin ihan vitun siistiä oli päästä taas pitkästä aikaa suuntaan hyvänä yleisön ääreen. Näin on. Ja teillä on nyt sitten vähän miehistövaihosta ollut. Joo. Kyllä. Eli Perustajajäsenistön basisti lähti yhtäistä se kesän mittaan ja tilalle tuli Haarala Jukka. Kyllä. Okon hyvä tuttu. Joo, me ollaan Jukan kanssa tunnettu yläasteelta asti, no suunnilleen 7-luokalta asti, ja ollaan muutamissakin erinäisissä bändeissä senkin kanssa jo soitettu niin kuin aikanaan. Ja ihan siis niin kuin pitkän linjan kaveri ja yksi parhaimpia kavereita, mitä tiedänkään, ja se oli niin kuin heti kun tuli puhetta siitä, että nyt tarvitsisi joku tuuraaja tai basistipaikkaa ja ottaa, niin se oli niin kuin ensimmäinen kaveri, joka tuli mieleen, vaikka hän nyt kitaristi tietysti onkin, mutta se oli ihan no-brainer lähteä kysymään Jukkaa paikalle. Ja hyvä, että kysyttiin, se sopii kyllä kuin nyrkkisilmä. Kyllä. Ja teillä on nyt uutta materiaalia vähän tullut jo. Ja onko uutta levyä nyt sitten
Vai onko vielä hys-hys-tietoa? Haluaako Vili vastata tähän joku hyvin neutraalisti? Onhan se sieltä jossain vaiheessa tulossa, mutta se on just nimenomaan sitä mystistä tietoa tässä vaiheessa siellä, että milloin se tulee. Tosiaan pari tikkua sieltä ollaan saatu julkaistua ja yksi julkaisematon biisikin tossa veivattiin tossa keikalla, että Joo. se saattaa ehkä eksyä sinne levylle myös. Ehkä sen verran voi paljastaa, että kyllä se varmaan eksyy. Joo, tää varmaan päivää ei oo kyllä heittää tähän Joo, näin. ei oo siis niin edes mitään arviota tällä hetkellä, jos ihan rehellisiä ollaan. Se on iso kysymysmerkki kaikilla tavoin. Niin, no se on just tietysti tilanne nyt kun on mitä on, niin aivan. Ja kyllä niin kuin itse ainakin tuossa kun keikan näki ja uuden biisinkin kuuli, niin oli kyllä tiukkaa tavaraa. Ja muutenkin nämä uudet biisit, niin Kiitos. kyllä lähtee kuin haukirannasta. Kiitos. Mahtava kuulla, että maistuu. On joo. Ja tietysti nyt teillä vähän oli ehkä keikkaslotti vähän heikohko toisaalta, mutta että eipähän ainakaan satanut, sanotaan näin. Mikä meininki? Tuolla Horizon Ignites ihan helvetin siistiä olla täällä ensimmäistä kertaa soittamassa Dark River Festivalilla. Ihan vitun siistiä. Mahtavaa, että olette tullut katsomaan. Toinen päivä! Onko Darra? Ei oo. No niin, ei muuta kuin sellaista hankkimaan sitten. Seuraava biisi on nimeltänsä Burning Man! Oli väkeä kuitenkin silleen, vaikka yhden aikaa vedettiin. Kyllä. Joo. Oli ihan positiivisesti yllättynyt. Ehdottomasti ja meidän keikallahan ei soda. Eikä satanut tänäänkään. Juuri näin. Tämä seuraa Horizonia aina. Kyllä. Kyllä tuossa aamulla kun tänne ajettiin, niin oli vähän semmonen, kun katsonut säätiedotteita, että oli justiin kello 12-14 tulattu runsasta sadetta, niin oli vähän sellainen, niin kuin, voi vittu, että... Joo. Mutta onneksi kaikki käyty porhaan päin ja kuten sanottu, niin Horizonin keikalla ei sada. No, että aina kannattaa tulla Horizonin taittiin katsomaan, niin on aina hyvä keli. Juuri näin. Just. Aina on hyvä soitto. Jengi kyselee meteorologeilta, että milloin pitää kesälomalla. Niin, katso ennen miten ja keikkakalenteri, että milloin kannattaa läpi. Juuri näin. Just. Kyllä. No mitäs nyt tästä, onko mitään nyt keikkarintamalla sitten tiedossa? Ei. Oikeastaan, että tää nyt on, kun elämme tämmöisiä mystisiä aikoja, kyllä, niin kukaan ei oikein tiedä mistään mitään ja ei pysty oikein mitään sopimaan mihinkään suuntaan, koska sit jos vähän koitettaisikin sopii yhtään mitään, niin se todennäköisesti peruttaisi seuraavan viikon aikana. Niin. Ei ole tällä hetkellä mitään tiedossa valitettavasti, että katsotaan vuoden päästä taas uudestaan. Jos nyt toivotaan nyt vähän aikaisemmin kuitenkin. Toivotaan siis. Sitä myöskin toivotaan. Niin, Tuossa just puhuttiin meidän kosketinsoittajan Miskan kanssa tuolla väkkärillä, että niin kun koitetaan pyrkiä siihen, että ei tule toista tällaista yli vuoden taukoa keikkarintamalle, mutta nääkään nyt ei ole aina omissa käsissä. Niin. Et meilläkään ei välttämättä aina ihan päätäntävaltaa siihen ole, että voidaanko mennä keikalle vai ei. Niin tilanne elää ja me eletään sen mukana. Kyllä, kyllä. Taustalla kuitenkin tehdään hommia sitten koko ajan sen eteen, että saatais
pistää keikkarintamaa vähän niinku aktiivisemmin käyntiin. Että se on sitä työtä, mikä ei ulospäin näy, mutta että pyrimme siihen, että tästä saataisiin vaikka niinku viikoittainenkin tapa. Ei vain Bändin puolesta vuosittain. on kyllä kova hinku keikoille. On, kyllä. Niin, varmasti. Tätä on kaivattu. Niin, kyllä varmasti. Sanotaan, että jos bändit on kaipannut, niin kyllä niin varmaan fanipuolikin on kyllä kaivannut. Vaikutti ainakin siltä. Joo. Kyllä sanotaan silloin tuolla Metal Picnicillä Kouvolassa, kun näin teidät silloin, niin kyllä se niinku on kolahtanut pirun kovaa ja varsinkin se teidän levy ja nyt nämä uudet biisit, niin mä ajattelin, todella kovaa tavaraa tulossa. Todella kovaa. Kiitoksia, mahtaa kuulla. Kyllä siitä toisesta levystä niin selkeä kehitys on kuultavissa, aistittavissa, että niin, tavoite siinä mielessä saavutettu ja totta kai aina se joka kerta se on ihan yhtä nihkeetä, istuu sen valmiin tavaran päällä, mutta että koitetaan tehdä asiat paremmin kuin viime levyn kohdalla ja siihen tämä liittyy. Niin, Että, just se niin kuin Joppe sanoi tuossa, että niin valmiin tavaran päällä on nihkeä istua, niin se pitää kyllä meidän kohdalla varsinkin paikkansa. Että se oli ihan tarkoituksellisesti, oltiin tungettu sinne yksi julkaisematon biisi tuonne settilistaankin, koska siis ollaan itse ainakin, no tietysti nyt puhun koko bändin puolesta, mutta uskoisin ainakin, että kaikki on samoilla linjoilla, että ollaan kyllä tuosta tulevasta albumista helvetin ylpeitä. Ja kehitys on ollut huomattavaa, varsin verrattain ensimmäiseen albumiin, joka on siis, ei se nyt huono levy ole. No ei. Mutta siis niin kuin, toinen on parempi. Niin. Kivempi päästä soittamaan uusia biisejä livenä, mutta kun sitäkään nyt ei vaan lähteä soittamaan koko julkaisematon levy alusta loppuun heti. Aivan. Keikolle, niin pitää vähän kikkailla. Mutta Kyllä. Innolla odotetaan sitä, että päästään julkaisemaan sitten tulevat levyt ja toivottavasti tapahtuu ennen myöhemmin, mutta Niin joo. sekään ei ole tällä hetkellä oikein vielä varmaa mitenkään päin. Ei tiedä. Kyllä. Mut ei mitään, vielä päästään varmaan teidät pikkuhiljaa backstagein puolelle saunomaan ja niin päin pois, niin ei muuta kuin kiitoksia haastattelusta ja pysykää terveenä ja kovasti odotellaan uutta levyä. Hyvä. Joo, kiitoksia.